Tässä jaksossa nimittelemme sieniä. Ja tämä on luonnon ihmeet. Tämä on rumiluskakkiaispylly. Haluatteko tietää, mistä nimitys pylly tulee? Joo! No, minäpä kerron. Se tulee siitä, että se on muodoltaan kuin pylly. Tuossa on hyvä kikkisieni. Tämä on kikkisieni. Haluatteko tietää, miksi se on kikki? Joo! No, minäpä kerron. Keskikohta on niin kuin nänni. Tämä on punapyllypappa. Tämä nyt oli tässä. Seuraava osa tulee mahdollisimman pian.